Suomi oli köyhä maa 100 vuotta sitten. Olemme nousseet kaupankäynnin, koulutuksen ja tasa-arvoisen yhteiskunnan avulla. Avoin taloutemme ja globalisaatio ovat tukeneet kehitystämme. Suomi on sodan jälkeisinä vuosina avannut johdonmukaisesti yrityksillemme uusia markkinoita. Solmimme vapaakauppasopimukset EFTAn ja EEC:n kanssa ja liityimme Euroopan talousalueeseen ETAan. Kehitys täydentyy jäsenyydellämme Euroopan unionissa. Ulkoministeriön virkamiesten rooli on ollut tässä työssä keskeinen. Yritystemme toimintaedellytysten parantaminen ja sitä kautta kasvun aikaansaaminen on edelleenkin kauppapolitiikan keskeinen tehtävä. Olemme Suomen kansallisen elinkeinopolitiikan kansainvälinen jatke. Olemme viennistä riippuvainen, globaaleihin arvoketjuihin tiiviisti integroitunut maa. Olemme aktiivisia toimijoita Euroopan unionin neuvotellessa kauppasopimuksia ympäri maailman. Meille on myös tärkeää, että monenvälinen yhteistyö toimii. Maailmankaupan avoimuus ja sääntöihin perustuva maailmankauppajärjestys on Suomen etu. Erityisesti nykyisessä epävarmassa maailmantilanteessa hyödymme siitä, että EU:lla on vahva toimivalta kauppapolitiikassa. EU:ta kuunnellaan. Suomen edustustot ovat nykyisin entistä keskeisempiä toimijoita yritystemme auttamisessa ulkomailla. Tuotamme tietoa liiketoimintaympäristöstä, ratkaisemme yritystemme markkinoille pääsyssä kohtaamia ongelmia ja autamme yrityksiä ovien avaamisessa ja verkottumisessa. Ulkoministeriö. 100 vuotta työtä Suomen ja suomalaisten hyväksi.